Oletteko te valmiit? Sinisen kulman ottelija on yksi tämän hetken suosituimmista tubettajista ja rakastettu koko perheen suosikki. Hän on reserviupseeri, jonka YouTube-kanavaa tilaa yli 193 000 suomalaista. Tämä 24-vuotias Satu Munanakin tunnettu soturi treenaa Savate-klubilla Helsingissä. Eilisessä punnituksessa hän oli 180 senttimetriä pitkä ja painoi tasan 84 kiloa. Toivotetaan tervetulleeksi täydellä energialla Satu Setä! Punaisen kulman ottelija on todellinen raskaan sarjan viihteentekijä. Hän on kiistatta tämän hetken tunnetuin TikTokkaaja suomalaisten keskuudessa. Hänen rohkeuttaan kuvaa muun muassa kyky kuvata videotäpö täydessä ostoskeskuksessa Nutellaan voideltuna. Ja tämä, kun hän tänään nousee kehään loppuun myydyssä 1vs1 fight otteluillassa. Toivotetaan tervetulleeksi raikuvin aplodein 26 vuotta, 145 kiloa ja 191 senttimetriä. Hän on Big D! Tunnelma nousee selkeästi kattoon. Illan co-main event on alkamassa. Järkälemäisen jääkaappipakastimen kokoinen Bigi. 191 senttiä, 145 kiloa. Hänellä elopainoa. Vastassa on Satu Setä, 84-kiloinen ottelija. Ja Satu Setä treenaa Helsingin Savate-klubilla. Ja Savate-klubin perustaja, valmentaja velho Jan Lagerboom muun muassa hänellä kulmassa. Ja Satu Setä on jossain vaiheessa todennut, että tämä on David vastaan Koljat-ottelu. Ja Satu Setä aloittaa heti tuolla kovalla vasemmalla suoralla. Bigi tulee tarjoilemaan oma oikea. Ja Satu Setä luistelee alta pois. Ja Bigi vähän pyörii, kääntää selkää. Tuomari huomauttaa. Mutta on räväkkä alku molemmilla. Ja Satu Setä osuu vasemmalla ja onks Bigillä vähän niinku pölyä hyllyllä. Nythän tulee rohkeasti eteenpäin. Ja Satu Setä liikkuu ja lyö tonne vartaloon ja Bigi näyttää, että se on tässä. Onko noin? Onko noin? Onko noin? Se oli 38 sekuntia. Ai että! Luovutuksella ja Satu Setäkin siellä heiluttelee käsiä, että mitä täällä tapahtuu. Eihän tää edes kunnolla ehtinyt alkaa tää ottelu. Se vei pytystä ulos. Pytystä käytännössä lyötiin nyt Bigi tällä kertaa pihalle. Olisiko osunut siihen keskelle solarpelukseen toi lyönti ja siellä on happikone tyhjänä ja ikävä kyllä niin tää co-main event niin se loppui nopeasti, mutta ei oteta mitään Satu Sedältä pois. Se oli kova lyönti vartaloon ja Bigi on valmis paistiin. Illan 5. ottelu käytiin raskaassa sarjassa ja se päättyi luovutukseen ajasta 0.38. Voittajan luovutuksella Satu Setä! Ai että, älä Bigi karkaa minnekään, otetaan sunkin haastattelu vielä saman tien. Jussi äärimmäisen kova valmistautuminen, sä oot tikissä kuin tiikeri, treenattu Savate-klubilla kuin viimeistä päivää. Ja huhu kylällä kertoo, että sä oot matkalla 9 maan, ellet jopa suurimmaksi vaikuttaja-ottelijaksi. Mitä sä ehdit antaa tässä 38 sekuntia aikana itsestäsi? No musta tuntuu, että mä en kerännyt antaa yhtään mitään. Et hyvä, kun mä sain niinku oikeata kättä seitettyä, mutta no, ehkä yleisöstä voi kuulla, miten tyytyväisin on lopputulokseen tänään, mutta oisin halunnut antaa enemmän ja näyttää enemmän. Ja mun mielestä Bigi tuli ihan rohkeasti siihen alkuun, että ois nyt vaan vetänyt loppuun asti, mutta no, tällainen tällä kertaa. Mä kuitenkin valmistaudun hyvin ja kaikki kiitos Savate Clubille, Jasperian,
Toni, ilman heitä niin en olisi tässä nyt, mutta toivotaan, että ensi kerralla saadaan vähän parempi ottelu. Kai reenit jatkuu. Reenit jatkuu totta kai ja kyllä mä niinku haluun mä haluun kunnon ottelu. Kenet sä haluat? Daniel Ahola! Ja vaikka Jaakko Parkkali, kuka tahansa sometta, joka haluaa tulla kehään, niin... Justi on valmis ja meillä todellakin löytyy yhteydet näihin molempiin kavereihin, joten mitä Daniel Ahola ja Jaakko Parkkali, heidät on nyt haastettu. Satusetä, sä jatkat treeniä. Onneksi olkoon tästä voitosta. Sulla on rekordi nyt 1-0 ja lähdetään hakemaan sitä Joo. Kiitos paljon ja pitää, vaikka tän nyt ei kunnon matse ollutkaan, niin Bigillä kuitenkin se, että astuit kehään, niin mä annan kuitenkin siitä propsit, että olisit kyllä vähän pidempään ja jaksanut vielä. Biggie, sä teit täysin uuden aluevaltauksen tänään. Sut on tunnettu rohkeista teoista. Oliks tää yksi rohkeimmista, teille jopa rohkein? Sä nousit loppuun myydyn 1vs1 fighting illan upean yleisön edessä. Tänne nuorattu 4. Kyllä tää oli aika rohkea. Ja mä haluan kiittää kaikkia mun seuraajia. Joka ikistä täällä. Kiitti kun tulitte paikalle. Kiitti kun tulitte katsoa 1vs1. Uusi video joka päivä kello 14. Kiitos Satusetä ja anteeksi, ette voinut antaa kunnon fightia. Mut oikeesti kiitti kaikille, jotka tulitte katsoa. Toi merkitsee tosi paljon. Ja mä en tullut tänne voittaa, mä tulin vaan hakea kokemuksen. Ja musta tuntuu, että mä onnistuin siinä täysin hyvin. Ja mä haluan kiittää Roni, Libiso, Mautont ja kaikki, jotka on ollut osallisen tässä tapahtumassa. Aivan mahtava ilta ollut. 1vs1 promotion yleisö. Annetkaa ystävät raikuvat aplodit itsellenne ja Biggie!